Moikkelis, koikkelis ja heissulivei, täällä on Etsam CPVP ja me pelaillaan tosiaan vähän Hunger Gamesia ja Mindblocksissa me pelaillaan tosissaan vähän yksin ja pelataan tällä kertaa vähän Beastmaster Kitylle. Oh my god, mitä kamaa, nyt juostaan sit laavalla vaikka, en tiiä, jolo. You only live 2 times, so you gotta run. Cats live 9, so that's unfair, but ihan sama. Meillä on tossaan kyllä Beastmaster, sen näkee varmaan. Juostaa vähän ja meillä on kyllä hyvät tavarat esiin, mutta mä en välttämättä haluaisi pistellä ketä. Ei siinä niinku pistelyssä olisi mitään vikaa, mutta kyllä nyt tässä speedi halusi mieluummin käyttää loppuun. Nyt se on loppuun käytetty ja tää sankari juoksee täällä ympyrä. Siellä on muuten tollanen, mikä tää, en muista kuka toi YouTube, tää oli Acid Blitz. Ei se ollut se. Kuka se oli? En muista. Preston. Preston logo oli sielessä. Mistä mulla Acid Blitz tuli mieleen? En tiedä. Mut Acid on sit niinku tällainen vähän jolompi ihminen. Se pelaa Skyversia. Ja sen perustelu varmaan siihen on, koska miksi ei. Oh, I am the another one. Vitsi mä oon hauskaa omasta mielestäni kaikki muutos. Mikä vittu saa vaivaa? Joo. Ajatelkaa kuinka vitun siisti olisi, jos niinku teillä olisi mopoauto. Niinku, joo, se on kringein asia, mitä maan päältä löytyy, mutta niinku kuinka siisti se oikeasti olisi. Sitten te ostatte mopoauton, ja te ajatte sille. Ja sille pääsee ihan vitun kovaa. Okei, ei se liiku mihinkään. Mutta mopoauto harvemmin pysäytetään, jos sen niinku ajaessa kulje liian kovaa. Niinku esim. Jotain 5-7. En mä tiedä, onko se liian kova mopoautolle. Mopolle se on sopiva. Ainakin mun mopolle. Mun mopo tykkää tosi paljon siitä vauhdista. Se tekee se... Kun on bouaus. Hirvee imitaatio. Vitsi, mä oon hyvä. Ja se on vielä tosi kiva, kun mun ääni on vähän lähtenyt. Mä en pysty kiljuu kunnollisesti. Mä haluan kiljuu äkstiä. Onks to... Onks to... How the fuck that happened? Niinku mitä vitos mun koira löytyi tonne? Tai löysi itsensä tonne. XD, en nähnyt sua. XD, näin sut oikeesti. Ihan pirun hieno oli tipit mulla. Miten se ei kuollu muuten? En tii. Hei, nyt on pakko olla sit vika hitti oikeesti. Mä haluun ton kypärän niin paljon. Toivottavasti sillä on jotain muutakin mulla. Kun pelkästään toi kypärä. Mennään tätä kautta. Ja se ei ekspektannut tätä, että mä en tuu kautta. Missä se on? Lähtikö se veteen? Se teki sille pyf! Olen poissa. Tempun. Se on tässä. Ihan varmasti. Missä olet? Missä sinä olet? Minne se meni? Mä en oikeesti tiedä. Vitsi, mä oisin halunnut sen kypärän niin paljon. Vitsi, kun meidän kiertelee ympäristä ja sit se tyli lähti juokse jonnekin. Sit mä olisin, how did this happen to me? Sit mun tässä juokse jonnekin tänne, mut en enää lähde etsiä sitä. Niinku ihan vartavasta, et nyt mä vaan jatkan peli. Mä saan yhden tapon tässä pelissä. Ei ku... Joo, on. Ja sit mä oon vähän viskellyt ihmisiä. En oo oikeesti XD. Tossa on supli. Tosi hyvä. Tosi hyvässä paikassa teille. Itse tykkään. Herra Jumala, sieltä tulee hyvä kamainen ihminen. Sillä on yhtä hyvät kamat kuin mulla. Au. Vähän pelästyin XD. Hei koira. Mene sinne. Good fight. Me tapeltiin ja mä voitin. XD. Just. Onko tää syy? Oho! Miten? What? Fit! Mitä? Oh my god, mulla on 1,5 HP:ta.
Nyt kyllä sit järjestellään vähän inviä. Harmi, että me ei saatu sitä suplia, mutta on tosi tyytyväinen, että mä oon elossa, koska pitäisi lähteä kohti, mä en oo kuvannut ja mä haluan kuvata päivittäin, niin... Oh my god, vitsi mä olin laki. Oh god, no I'm not. En oo laki, en oo laki, en oo laki, en oo laki, en oo laki! En ois lentänyt paljon. Mitä? Miten mä... Okei. Okay. Huominen video tulee olla ihan pirusti parempi, mutta sori, mulla ei ole aikaa enää kuvata. Tänään on tosissaan perjantai, mun pitää lähteä, koska mulla on muita juttuja. Niin tota, sori, en pysty kuvaa parempaa, mutta... Tää oli tällainen video tällä kertaa. Kiitti kun katsoit, että nyt huomaatte, että mulla ei oikeesti me kovin usein hyvin. Tää oli mun kolmas peli, ja tää oli niistä paras, että tota... Joo. Vitsi, miksi mä menin fightaan niin lovina? Anyway, kiitti kun katsoit, että se olisi seuraava video, sitten ciao.